Järvinen 6, terve kaikille! Täältä lähettää vetämään vähän teidän rockia. Hei, teillä on Leijola-peli! Teillä pelataan Leijola-peli! Teillä on Suomen peli! Joo. Järvinen kiittää kaikki, joka on tilaa. Kyläkkää Järvinen kavoiti! Kyläkkää, kykääkää ja kommentoja oi tähän mulle. Koska mä haluan jotain kommentteja, vähän itselleni kommentteja, pikkuisia kommentteja. Oi nyt kommentteja, hei keitetä nyt jotain kommentteja. Hei, jotain nyt kommentteja heitätte. Ihan mitä vaan kommentteja heitätte, mulla on hyvin hikki itse. Mut hei, hiki jaikuvee hiki kaikille, tulee joskus hiki, ajoittaa tulee. Mut hei, nyt kaikki kuulolla, nyt lähtee meidän bileet. Jos me Leijolasta tiedä, mitä Leijolasta lääkkähuuma, ei tiedä miten on lääkkähuumaa, mutta haluan jo jotain lääkkähuumaa, ei tiedä mitä elämässä tapahtuu. Peletään vähän lääkkähuumaa, ei siitä muuta paineta ja tuota. Jos taas tahdot tietää, Leijolla tänään rykittää. Me halutaan sitä. Lähkä on huumaa, kun lähkä on vähän kuin teillä huumaa. Kuuleko lähkää, pelaa vähän lähkää, mut elä pelaa lähkää. Mietitkö se, Suomi pelaa, tällä Suomi pelaa. Suomen pakko löytää vastapöytää. Suomen pakko paskaa löytää paskaa, mutta ei se tiedä, miten tulee lähkää, tuleeko sitä lähkää huomaa? Jos kaikki tietävät, mitä on Suomen peli pelataan. Lähkä on huumaa, sitä ei kaikki tiedä, mitä elämästä tapahtuu. Kun lähkä on huumaa, jota on ollut jotain elämästä, elä mulle ala vituttava. Mä en tiedä, miten lähkää pelata. Lähkää pitää pelata, jotain tavoin lähkää, mutta en tiedä, miten lähkää pelata. Pelaapa sinäkin vähän sään isoa lähkää. Pelasään vähän isoa lähkää. Pelasään lähkää. Kaikki huutaa! Suomi! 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 Tiedä elämästä, että on jotain. Mutta tähän me loputetaan, elämätä loputetaan. Järvi kun kiittää kaikkia katsojia. Hei kaikki katsojia, hei tervetuloa vaan Järvi Siku tässä. Ja meillä on hyvä bile, kyllä aina on hyvä bile, sinne bile. Mut ei. Meilläkin on joskus bile. Tiedätkö joskus bile? Näin on, hei. Lelelelä. Eilen katsoin Suomen pelin niin Suomi pelaa vitu hyvin, aika vitu hyvin pelaa Suomi. Ei yhtään häviöä tullut ihan
Mun oli vähän jäähyä, suomalaisiin jäähyä, siihen tuli jäähyä, mutta kyllä tänään pelataan kyllä vähän Iso-Britannia ja siihen vastaan pelataan tänään, niin miten tänään Suomelle käy? No itse tiedän, että alkaa tuota 9 pintaa, illalla alkaa peli ja katsotaan miten käy, Suomelle käy, mutta en osaa mitään sanoa, mutta Suomi kyllä pitää voittaa, kyllä ehkä voittaa senkin. Mutta ei tässä mitään järjestä, kiittää kaikkia katsojia, kun on jatkota. Minä pätkää haluaa vähän jutella, mutta näinkin huutaa vielä yleensä. Moi, jos mulla on hyväkin juomisen paita. Sun takaa nyt tietysti käsittelee. Sen aika. Nyt kakko. Suomi voittaa! Uota. Yh, kakko, ne. Suomi! Hiki ja hukkaa hattiin. Kyllä hiki. Ja kuuma ulkoa, joka vitu 20 lämmintä. 20 lämmintä ulkona! Ja pitää itse opi tuossa ulkoa, ei voi tupeltaa paremmin kuin sisään, mutta ei jaksa vittu ulkoa. Tupeltaa vaan vittu ihmisiä. Ei vaikka mä vielä ulos tupeltaa, mitä tupeltaa sisään, mutta aika tää kuuma sisäänkin on, mutta ei te mitään. Kyllä suikku auttaa aina. Näin se on. Mut joo, minä käyn tuossa kylmän suikkupakot, jos minä virkettyy siitä vähän ja saa vähän taas hikeä vähän pois samalla. Kyllä se hikeä pukkaa koko ajan, mutta ei tiedä. Lähkä on huuma, kun lähkä on huuma, mut ei. Kaikki. Suomi. Voittoon. Saatana. Kuitenkin voi tähän näitä tuota. Ei aina löydy kumilenkkiä. Tätä ei ole mitään kumilenkkiä, mutta tätä ei sopi. Ei tää pohjata. Ai voi sattua! Voi näin sattua! Ai joo! Joo, soi voitto. Joo, mä en ole siellä. Mut mä lopetan tähän tämän. Mä enkin ota lopettaa nää vilopäkkiä enää ikinä. Joo, mä en pois, heiko. Mä en pitää muuta ottaa kameraa ihan mutta niinpä pitää. Ei oo muuta pois.